Moi. Parin päivän päästä on kansavalla juhlaa, kun päästään äänestämään tasavallalle uutta presidenttiä. Puhun tietysti noista vaaleista, mutta sitä ennen ajankohtaisista kansainvälistä kriiseistä Ukrainasta ja Gaasasta. Joka päivä Venäjä pommittaa Ukrainaa ohjuksilla, pommeilla, drooneilla, tappaa sivilejä. Mutta sitten kun Ukraina menee ja pudottaa venäläisen kuljetuskoneen, niin Venäjä vie asian YKn turvallisuusneuvostoon, että sellaista. No, sitten Gaasasta. Mä saan jatkuvasti meilejä, joissa erilaiset aktivistit kirjoittavat Israelia vastaan. Esimerkiksi Mari Johanna Vähäsarja-niminen henkilö lähetti mulle, muistaakseni eilen, pitkän pitkän meili, jossa Israel tuomittiin, milloin Geneven sopimuksen, milloin Rooman asiakirjan, milloin minkäkin rikkomisesta. Tosi pitkä meili. Tietysti se ei ole hänen itsensä tekemä, vaan mikä on ihan luonnollista aktivismia, että samat pohjatekstit kiertää ja niihin sitten laitetaan omat nimet alle. Mutta tässä meilissä, tässäkään meilissä, ei ollut sanaakaan Hamasista. Ei sanakaan siitä että Hamas aikaan sai nyt nähtävän murhenäytelmän suoranaisen katastrofin Gaasassa ja Gaasan siviileille hyökkäämällä raakalaismaisesti Israelin kimppuun, tekemällä joukkomurhan, raiskaamalla, murhaamalla, polttamalla, silpomalla. Siis tämäkään meili ei sanaakaan tästä. Ja kuitenkin tämä Gaasan, Hamasin, Gaasasta käsin tekemä hyökkäys, se oli perusta sille, mitä me nyt nähdään. Se oli välitön syy sille, mitä me nyt nähdään. Se aiheutti tämän, mitä me nyt nähdään, tämän Gaasan sivilien kärsimyksen. Totta kai Israelin pitää tehdä enemmän välttääkseen siviliuhreja ja humanitaarisen avun on päästävä paremmin perille. Mutta mitä liikkuu semmoisen ihmisen päässä, joka lähettää mulle edelleen sellaisen mailin, jossa Israel tuomitaan, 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 mutta ei sanakaan tästä Hamasin hyökkäyksestä, joka aiheutti tämän tilanteen. Moi. Eilen torstaina oli Yleisradiossa eduskuntavaalitentti. Aika yllättävä ratkaisu Yleltä, sillä seuraaviin eduskuntavaaleihin on, kuten tiedämme, yli kolme vuotta aikaa. Ei, anteeksi. Se oli siis presidentin vaalitentti. Ei olisi uskonut, sillä vaikka presidentillä totta kai on mielipidevaltaa ja hän ottaa, voi ottaa kantaa keskeisiin kansallisiin kysymyksiin, jotka liittyy vaikka julkisen talouden vastuulliseen hoitamiseen, liittyy työntekoon, yrittäjyyteen, työllisyyteen, niin onhan se nyt aivan pöhköä, että Yleisradio esimerkiksi tentissä kysyi presidenttiehdokkailta, että onko kahden miljardin sopeutus – riittävää, jotta hallitus pysyisi hallitusohjelman mukaisissa tavoitteissa. Ja jotta kysymys olisi vielä vaikeampi, siihen ei pysty kuin ekonomistit vastaamaan, eivätkä hekään, niin jotta olisi vielä vaikeampi, niin toimittaja sotki asiaa ja puhui välillä sopeuttamisesta ja käytti synonyyminä säästämistä tai leikkaamista. No, kuten tiedämme, sopeuttaminen ja säästäminen ei ole sama asia, koska kuten aikaisemmin olen monta kertaa sanonut, nyt kun hallitus joutuu tekemään lisää sopeuttamista kevään kehysriihessä, niin nyt tullaan myös veroja kiristämään. Toinen kysymys, taas aivan kummallinen. Edistävätkö Orpon hallituksen säästöt taloudellista hyvinvointia? Jos työllisyys ei oikein reippaasti lähde nousuun, niin tietystikään ne eivät säästöt sinänsä edistä taloudellista hyvinvointia, kuin kun ihmisten sosiaalisiin etuuksiin joudutaan tekemään säästöjä. Siis lyhyellä aikavälillä eivät edistä, niin kuin Alex itse asiassa viittasi tai oli viittaamatta. Mutta pitkällä aikavälillä, niin totta kai ne edistää pitkällä aikavälillä taloudellista hyvinvointia, sillä ellei näitä välttämättömiä säästöjä ja muita sopeutustoimia tehtäisi, niin me ajauduttaisiin Suomessa tilanteeseen, joissa tilanteessa nyt nähtävät säästöt ovat lasten Kuten yleisesti ja myös BenTVssä oli ennakoitu, Hallaho viimeisissä gallupeissa nousi vahvasti ja hänen kannatuksensa viimeisissä kallupeissa on jo huomattavan paljon lähestynyt Pekka Haaviston kannatusta ja tietysti myös Haaviston edellä olevan Alexander Stubbin kannatusta. Mä olen edelleen sitä mieltä, että varsinaisena vaalipäivänä moni vasemmistolainen, ehkä Li Andersson, Jutta Urpilaisen potentiaalinen kannattaja, menee ja äänestää Pekka Haavistoa, jotta täältä vasemmalta puolelta, punavihreältä puolelta, olisi toisella kierroksella myös edustaja. Nyt jotkut kokoomuslaiset saattavat ajatella täällä porvaisella että annetaan ääni hallaaholle ja pudotetaan sillä tavoin haavisto jatkosta. Jotkut saattavat ajatella, että Hallaholla on ollut hyviä ja teräviä kannautteja vaalikoneissa ja paneeleissa, annetaan semmoinen sympatiaääni ekalla kierroksella Jussi Hallaholle. Nyt haluan varoittaa siitä riskistä, että jos vasemmisto ryhmittyy vahvasti Pekka Haaviston taakse presidentinvalien ensimmäisellä kierroksella ja jos täällä porvaisapuolella kokoomuslaissa on liian moni sellainen, joka ajattelee, että nyt ekalla kierroksella voin edellä mainituista syistä antaa ääneni Jussi Hallaholle niin silloinhan on olemassa se riski, että toisella kierroksella nähdäänkin Pekka Haavisto ja Jussi Hallaho. Ja sieltä putoakin sitten paras presidenttiehdokas, eli Alexander Stubb. Ja sehän on selvää, että jos toisella kierroksella todellakin olisivat, mihin en tietysti usko, mutta jos siellä olisivat Hallaho ja Haavisto, niin silloinhan Haavisto valittaisiin presidentiksi. Kun olin Pohjanmaalla puhumassa ja kiertoilla Paula Risikon kanssa, ja kun sanoin, että tällaisessa tilanteessa sitten haavisto valittaisiin presidentiksi, niin siellä yksi pohjalaismies sanoi, että ei varmasti. No mä joudun sanomaan, että niin, jos vain Pohjanmaalla saisi äänestää etelä niin sit varmaan tuo Hallaho voittaisi haaviston toisella kierroksella. Mutta kun muuallakin Suomessa äänestää, niin kyllä tollassa tilanteessa haavisto tulee seuraava Suomen presidentti eli summa, summa summarum, johtopäätös. Äänestäkäämme Aleksia jo ensimmäisellä kierroksella. Tällä tavoin varmistamme sen, että hän on toisella kierroksella, ja tällä tavoin pääsemme sitten toisella kierroksella äänestämään hänestä Suomen tasavallan seuraavaa presidenttiä. Moikka ja sun on tänään äänestämään